Korkki, tänään ottelu avausmaali, tuttuu tyyliin rangaistuspotkusta, ensimmäiset teet klubi vastaan Sonera-stadionilla. Nyt vedit tommosen vähän pirlomaisen rankkarin Chipil keskellä sisään. Oliko tää semmonen, mitä on harjoiteltu tuolla harjoituksessa? No, sitä on harjoiteltu vuosien varrelle. Kattelin tossa menomatkalla, että miten sillanpää lähtee rankkareissa. Katsoin, että se aavistaa, niin se on helppo laittaa Chipi keskellä. Miten pelasit tänään lähes 90 minuuttia tossa laidassa, niin miten sä perkaa sitten koko joukkueen esityksen tänään? No, eka jakso oli raskaasti, kun otettiin vastaan. Sitten tokalla jaksolla päätettiin, että me lähdetään prässään ihan rohkeasti ylhäältä. Ja sitten oltiin koko ajan itse ylempänä, kun saatiin pallon ristoon ja sitten kautta päästiin parempiin paikkoihin. Ja oli tosiaan meidän paikkoja tehdä enemmänkin maaleja. Ei ne ollut hirveästi oikeasti maalipaikkoja. Homma jatkuu sunnuntain kotikentällä IFK Mariehamnaa vastaan. Viikokauden avausmatsi pelattiin Mariehamnaa myös 1-1, niin minkälaisia odotuksia tässä vaiheessa nyt heti VPS-ottelun jälkeen herää tulevasta vastustajasta? No, silloinhan olosuhteet oli tosi haastavat. Ne on taitava joukkoja, mutta meidän kotikenttä ja siellä me ei hävitä ja painetaan vielä kovempaa kuin tänään, niin eikä sieltä voitto irti. Terveiset IFK kannattajille suoraan kameraa lähtee Korkilta nyt. Tulkaa sunnuntain vetää bullille, koska mekin vedetään. Jes, kiitos, tsemppi jatko. No niin, Kassu, ensimmäinen matsi IFK-paidassa Veikkausliigassa, eikä olisi voinut ton paremmin alkaa. Heti vyyri tuohon, kun tulit kentälle, niin kerro vähän ensinnäkin siitä maalista, miten se syntyi. Siinä oli, oliko se Eero pääs sit laidasta hyvin. Mä kyllä hain sinne takakulmaa tyhjiin, mutta se hyvin tiputti siihen Fredalle. Ja Freda pääsi lähteä, otin yhden askeleen taaksepäin ja sitten se ohjautui mulle. Ja siitä ilmanen maali. Tosiaan tänään teet loppukauden kattava diili IFK:n kanssa, niin kerro vähän tästä sun pelinumeron valinnasta. 99, että näitä näkee yleensä jääkiekon puolella. Joo, mulla veljeksi ja isä pidettiin semmonen pieni kokous ja se pieni broidi oli tällä, että mä tällä kertaa päätän, minkä pelinumero sä laitat. Sitten se sanoi 99, mä suostun. No niin, ei mitään muuta kuin onneksi olkoon voitosta ensimmäisestä IFK-maalista. Sunnuntai jatketaan Soneralla, IFK Mariehamn tulee vasta. Flabat lippupalvelusta. Yes!